Agelson! Tervetuloa striimiin ja meikin tervetuloa striimiin. Nyt aloitetaan tämän kesän kolmas uusi striimipelailu, joka on nimeltään Gravity Circuit. Ai että, vihdoinkin päästään tekemään tästä striimipelailu. Striimipelailu Riahassa debyyttiinsä tehnyt peli. Viime vuoden elokuussa tätä testattiin ekan puolentoista tunnin verran yhden Circuit Bossin kentässä. Sinne meni se koko puolitoista tuntinen, kun pistetään äijää asialle, eikä se osaa vielä kunnolla pelin mekaniikkoja. Niin siinä sitten meni oma aikansa. Joten tämä oli aika sidetöity tapaus, että kyllä tämä jos jonain päivänä saa sen striimipelailun, se saisi sen niin äkkiä kuin kesällä 2024. Ja tänään sitä pelataan semmoiset ruhtinaalliset alle 5 tuntia, ja katsotaan, päästäänkö tämä miten pitkälle, koska mä en osaa sanoa, miten kauan mulla tässä tulee oikeasti menemään. Mulla on pelannut Gravity Circuit, mutta mä en ole pelannut sitä loppuun asti. Se on se jutskandeerus. Ja niin mä pelasin Switchillä Riehassa viime vuonna sitä, ja nyt mulla on tää PC:llä, koska PC:llä tän sai. Muistan missä alennuksessa se oli jossain kohtaa, mutta kyllä mä sen sitten tänne koneellekin nyysin, koska tää on hyvä peli. Tätä on suomalaiset muuten. Suomalaiset on vastuussa tästä. Domestic Ant Games on suomalainen pelifirma, niin he on teettänyt tämän peli. Tai ollut mukana tekemässä tätä peliä. Ja tässä pelissä on uskomaton Dominic Ninmarkin pähe Eurobeatti soundtrack. Ja ai että, nyt täytyy päästä pelaamaan. Mua vaan harmittaa se, että mun pitää nyt näyttää tuo pelin intro uudestaan, koska sitä ei missata. Pelin intro on ihan uskomaton bängeri. Katotaas. Pitäis varmaan laittaa noin peliäänetkin kans päälle, niin te kuulettekin jotain. Katotaas. Nyt on pakollinen intro täytyy näyttää. Rikollisen hyvä. Ai että, tää on niin upea. Mä oon viikoittain kuuntelen tän soundtrackia. Tää on vieläkin niin upea. Niin upea peli. Can't stress this enough. Ja suosittelen lämpimästi kaikille, jotka tykkää vähänkin tämmöstä Mega Man tyyppisestä platformereista. Start game. Ja ensin data ykköseen, koska me aloitetaan uusi pelailu. Mä aloitin eilen testijuoksun. Aloitin testijuoksun eilen vaan ihan testatakseni, että miten tää nyt toimii ja tätä on nyt kummallisen hiljaa tää. Ainakin tuolla äänentoistolla, että se vaikka tää tapis asti. Aika outoa. Sitten saman mun headphonesit huutaa. No kuuluuko se nyt paremmin? No vielä kun pitää nostaa sitä. Audiotesti. Koska lähtökohtaisesti nämä pelit on aina ollut hiljaisella. Ainakin silloin jos mitään äänentoista laitetta kattoo, niin silloin se pitää olla siellä ihan hyvissä määrin. Mutta jos se on liian kovalla, niin sitten mä en kehtaa pitää sitä siellä. Vähän jossain pitää. No niin. Tää on ensimmäinen kerta, kun joku peli ei kuulu niin kuin tarpeeksi kovalla. Mutta ei se mitään. Laitetaan ääntä lisää. Tää on hyvä peli ja hyvä soundtrack, niin me pitää nostaa sitä ääntä. Nostetaan se vaikka tohon 5, vaikka se on. Näyttää hyvältä. Noin. Intro pitää soittaa, koska se on siinä saadaan äänitesti kans. Noniin. Sit mennään.
New Game, ja mä pelaan tän normal modessa läpi. Kaikki pelit pelataan normimodessa. Many years ago, during digging operation, a mysterious structure was unearthed. Dubbed the Ark, its purpose and origin were a mystery. But soon after its discovery, a terrible power emerged. Virus army, an endless wave of merciless robots attacked our city. Outnumbered and unarmed, we were unable to stop their destructive march. However, we had 9 guardians on our side, guardian corps. With the power of circuits, they fought the invaders. The conflict was long and devastating. In the end, only one of our guardians remained. But much like our city, he too sustained great damage. We have tried to repair him to show him our gratitude. But even with our best efforts, he has remained offline ever since. Now, many years later, the virus army has re-emerged. Right now, we can only hope for a miracle. Let's go. Siinä on itse gravity-sirkuit. Kyvyn omaava. Robobotti. Eli Guardiani. Supersoon! Tervetuloa streamiin! Mitenkäs teidän ihmisten viikonloppu on sujunut? Mä toivon, että nyt peliaudio on kunnossa. Toivottavasti. Muuten laitetaan lisää volyymiä. Banger. Ai että, kyllä tekee hyvää pelata tätä peliä. Tää on rikollisen hyvä indie-peliksi. Tää oli yksi mun näitä suosikkihankintoja viime vuonna, kun tää tuli ostautettua. Ekaks vitsille ja sitten myöhemmin biisille. Voi kirjoitustaito, missä olet? Kirjoitustaito, tule takaisin! Katsotaan, kun meikäläinen aikapoika pelaa tämän Openin stakeen täydellisesti läpi. Täydellisesti läpi. This is so good and so cool. Tosiaankin me kontrolloidaan tämmöstä kaveria, jonka nimi on Kai. Ja se on Gravity Circuitin omaava tämmönen Guardian-robotti. Ja tosiaan se on ainut jäljellä oleva tämmönen Guardiani. Nyt meidän pitää pelastaa siviili. Miten ostin tämän sitten mun syntymäpäivänä tällaista yhdeltä istumalta läpi? Kova homma. Katsotaan, pystytkö mä tänään samanlaiseen temppuun. Ah, you have my tanks, Gravity Circuit. I was close to getting scrapped there by those Virus Army ruffians. Virus Army? Where are they coming from? That, I cannot tell. Perhaps if you head onward, towards the Guardian Corps HQ. Maybe you can find some answers there. The HQ, huh? Guess it's worth a shot. Indeed. But before you go, can you hold still for a moment? Flying strike. Tekniikka saadaan hänet lahjaksi. That should help you with fighting the virus army off. Many thanks, citizen. Don't mention it. Now go, I'll catch up to you later. Kiitos, mies kaavussa. Apu, en mä osaa yhtään kirjoittanut, mut oiko luette, no hätä. Mut siis mitäs tässä, perjantaina tuli kaveri kylään ja äsken kävin saattamaseen kotimatkalle, jalat on kipeät paljosta kävelystä ja nyt istahti alas, niin iski kunnon väsy, mut onneks huomenna ei oo mitään, niin saa hengittää. Ai et. Mitäs arskalle?
Paska on tahkonut pitkää päivää. Perjantaina oli tosiaan Zelda-striimi. Siellä istuttiin jälleen kerran semmoinen 5 tuntia, vähän ylikin. Mä oon nyt striimannut pitkään, koska mä oon ollut poissa. Mun pitää korvata menetetty aika. Ja eilen mä pidin vapaapäivän. Pumppasin pyörän kumit, kävin pyöräilemässä pitkästä aikaa ja sitten teetin raparperipiirakan, joka todisteet näkyvät muuten nyt Arktiksella. Piirakka on jäljellä, by the way. Ajattelin syödä sitä, kun tämä striimi on ohi. Kyllä hyvää piirakkaa tuli. Virittin eka pelattavaa D&D-hahmoa valmiuteen. Hoo! Mä rupesin aidosti nyt pohtimaan, että pitäisikö mä oikeesti huomata se tabletop-simulaattori tuolta Steam-alesta, kun... Sitten mä pääsisin kortsportteille Digimonissa tabletopissa. Sitten ei mun tarvi käyttää mun web-kameraa. Enää IRL-korttien pelaamisen, kun se tuppi on muutenkin niin tosi hankala. Vähän viime kiinnossa. Uikamalla. Jos halvalla saa, kannattaa ostaa Nestori. Tervetuloa streamiin. Se olisi kympin. Se olisi kympi se tabletop-simulaattori. Ai niin, sitten Zelda on missä se, mikä vähän harmi. Mut pitää katsoa jälkitunnan, tai sitten mahdollisesti sit tupesta olisi laittanut niitä sinne. Joo, mä laitan tota... laitan sen tossa... Mikäs päivä? Mä aloitan laittamaan niitä Zeldoja tiistaina. Sitten tulee keskiviikkona ja torstaina sitten kans vodi. Elikkä tulee Tiketo, tulee sitten Ocarina of Time vodi ja YouTuben puolelle. Mut löytyy täältäkin siis ihan koko tallen, jos sen haluaa nopeammin katsoa. Ui, raparperipiirakka, vitsit, kun kai pihalla kaikesta, kun en ole niin syystä oikein edes Discordin kaavan. Ehkä se olisi pitänyt huomata vasta jälkeenpäin, niin sitten voi kertoa vaan, että joo, se piirakka meni, ei voi mitään. Mä söin sen. Se oli hyvä piirakka. Täällä yksi erkuitti käy uhittelemassa meitin komentajaa. Oh look, what do we have here? Looks like everyone's favorite hero has awakened. Cable, is that you? What's going on? Oh, you still remember your former comrades, huh? Former? Wait, what are you saying? I don't have time for this. I'll let them wrap things up here. Damn. Uh-oh, boss. Se oli mun Flying Strike-peli huuti. Vähän ikävä tunnelma. Nice.
Sinne meni eka... Eka bossi. Jee! Yeah. Gravity circuit, over here! Tänne päin! Jossakin, että tablet olisi pois, että rakentaa pakan käyttäen sek- ja promokaattiarajoitusta. Ai että. Let's go. Pääsee kunnolla lämpäämään niillä korteilla. Mä olin hölkkääjä. Mut se johtuu siitä, että mä saan hölkkään saavutuksen, koska mä striimaan. Ja silloin pitää ottaa yleisökin huomioon. Antakaa hölkkääjälle. Hölkkääjälle anteeksi. Nyt välähtää ruudut koko ajan, kun... Vaihtelen kaikkea täällä. Hugh, it is so good to see you up and about, Gravity Circuit. Without your help, we surely would have been done for. And you are? Ah, where are my manners? I am Colonel, the commander of Guardian Corps. Oh, what's left of it anyway? I see. But... If this is Guardian HQ, why was Cable out to get you? I wish I could tell you. After the first conflict with the Virus Army, we only managed to recover your body. So, we assumed the other circuits had gone, well, offline. But now, with power circuits showing up at our door like this, it shakes my servos to their core. The Virus Army, how long it has been? I'm afraid it has been many, many years. Decades since the Virus Army first appeared by my count. Your memory banks haven't gone cold, have they? Ah, that's unfortunate. I was hoping you could perhaps shed some light on the situation, but... Guess we'll have to do some digging ourselves. I will check in with our operators and see what we can find out. In the meantime... Feel free to explore the base. It isn't what it used to be, but I hope you can find some comfort in it. When you are ready, see me in Mission Command upstairs. Monkero Hattu, welcome to the stream. How you doing? Joo, miksi sä oot kuullutkaan tästä pelistä Beyond Good and Evil 20 Anniversary Edition julkaistu 25.6.2024? Mä katoin kanssa, että sieltä tulee Beyond Good and Evilin Anniversary Edition tonne Switchille. Hetkinen, eihän tää ollut siinä direktissä mukana. On muuten Ubisoftin tekele se Beyond Good and Evil. Se mainitaan yleensä noiden ton Raymanin tekijän yhteydessä yleensä. Eikö se osallistunut tekemään Beyond Good and Evilia? Oh, it has gotten so awfully quiet in here. The HQ used to be bustling with a lot of activity. But I guess the Virus Army made everyone take cover and hide. I hope nobody has gotten hurt. Interesting. So what makes that mechanism tick is... Oh, beg my pardon, I didn't notice you coming in. Hold on a moment, though. I don't think I recognize you. Who might you be? My databanks have been a fair bit unordered lately, so give me a moment here. Red and orange chases, birds have lightweight, build a square, shoulder patch, groundless with bright gems, a three-pronged emblem, seems to have kept in command, blah, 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 blah. Ah, you must be Kai, the Gravity Circuit! Right, you've done your homework. But what is this place? Oh yes, the Guardian Corps data archive, in fact. When the Virus Army attacked years ago, many of our records were destroyed. So, I've been piecing together whatever little still remains. I don't see any computers. How are you recording your findings? Oh, I'm glad you asked. We are using my latest innovation, books. Books? Yes, books. They don't require power and are just nice to hold. Even if it takes a little moment to find the passages I need from these pages. A small price to pay at archiving everything is what matters. In fact, if you happen to find any data chips lying around, bring them to me. With a bit of effort, we can analyze their contents and add them to our records.
I'll see what I can do. Much appreciated, Gravity Circuit. No se alkuperäinen Bionicuden Evil PC-versio toi oikein toimi nykykoneella, joten on hyvä, kun siitä tehtiin toi versio. Ja siis Michael Ansel oli ohjaana, ainakin nimetty Wikipediassa kyseisessä pelillä. Jep, eli tuo Ansel ollut niissä reiskoissakin mukana. Tuolla voi perata korista. Jäätävä striikki. 450 pistettä on se. Kyllä lonkerohattu on ollut paikalla. Selkeästi. Oh, our honored patient is awake, is he? That's a relief, and just in time too. Although you didn't need to break our healing chamber to get out of there, I'm sure. And who might you be, miss? Oh, no need for formalities, silly. I'm just a plain old nurse bot, helping here in the med bay. Just wanted to stop you by, so I could give you this. Energy absorber. Tää varustaa. Ah, much appreciated, miss. Don't mention it. Should you need more of these, come see us. While repairing bots in our primary duty, we also research various chips. These chips range from passive bonuses to even giving you new abilities. We'd be honored to make more of them for our dear hero, but we would like to ask for your help in turn. All right, what could I do for you? What you heroes do best, of course, rescuing civilians. In all this ensuing chaos, there are many, many civilians in need of help. Just thinking about them getting hurt, it angers me so. Should you come across any, please send them over here to the HQ where it's safe. For each heroic rescue, we will give you a rescue token. You can then use these tokens to research new chips. For a small fee, of course. Right, I'll see what I can do. Many thanks, our sneaky little patient. Sneaky. Ja minun jäljiltäni on tämä... tämä tankki. Myöhemmin tää korjataan tää tankki. Jos mä menen lyömään sitä, niin sitten nää hoitsut ja pitäjät suuttuu täällä mulle. Uumu, tervetuloa streamiin! Mitäs Kernillä osittaa? Salutations, Gravity Circuit! I hate to be the bearer of bad news, but our radars are picking virus army activity all around us. Fortunately, the activity around the HQ is low, thanks to you, but they are targeting some key areas, crippling our resources. We, or the city for that matter, won't last long if this keeps up. When Virus Army first appeared, they seemed chaotic and unorganized. How are they so well coordinated this time? The answer should be plenty obvious, don't you think? They are following the commands of those rebelling circuits. Huh? Who are you? Pardon my intrusion. I am Niga. Just a humble traveling bot. Hmm. Very well, but what was that you said? The Virus Army is taking orders from the Rebel Circuits? Indeed. These Rebel Circuits intend to strong-arm full control over the city. Or destroy it entirely, whichever it happens first. Oh, we are doomed, aren't we? Nope, we are not. Q, Gravity Circuit. What about you? What will you do? I'll go after them. I don't understand why they're doing this, but they must be stopped. Hmm, that's a good answer. However, are you ready to do what it takes? I don't know, but I must give it a shot. Very well. Should you need any help honing your skills, feel free to seek me out. I can teach you an extra trick or two. For a price. Now, if you'll excuse me. Kuka päästi tän ukkelin sisään? Tai Negan sisään? Oh, thank you for signing with us, Gravity Circuit.
You have my eternal gratitude. Just call me Kai. Alright, Kai it is. Meanwhile, it seems like our operators have finished their analysis. Multiple circuit signals have been picked up, supporting Niga's claim. As much as I have to say it, the others really have become rebel circuits. At this point, it's safe to assume they won't cooperate with us. So, unfortunately, you most likely will have to take them out. I know. I'll do everything I can to protect the city. Thank you, Kai. Here are the mission locations with the suspected rebel circuit activity. Tässä on nyt meidän 8 bossia, jotka meidän pitää kukistaa. Vähän niin kuin Megaman peleissä aina 8 bossia. Me saadaan hoitaa ne missä järjestyksessä me halutaan. Ja niin. Minulla on täysin vapaa valita, että kenen kimppuun meikäläinen lähtee. Eli meiltä löytyy tämmönen terästehdas, missä pitää estää tämä ylikuumentuminen. Sitten on romuttamo. Ja siellä pitää tutkiskella, että minkä takia tuo romuttamo on yliaktiivisessa käytössä. Sitten pitäisi mennä vuorille. Sieltä pitää avata reitti vuorille. Voimalaitoksella täytyy ottaa laitos takaisin. Varastolla täytyy lopettaa hakkerointipistekset. Kaivoksella täytyy estää, ettei se romaha. Kaupungin keskustassa pitää estää kunnon jyskyttävät tippalot ja moottoritiellä sitten pitää napata kaappaajat. Jotenka. Mitäs kaikkea kivaa. Näillä bosseilla itse asiassa kyllä nimet, jos mä ihan väärin muistan näitä nimiä, niin tän nimi on Rei. Tän nimi oli muistaakseni Trace. Tää on Blade. Tää on Cable. Tämä on Hash. Tämä on Crash. Tämä on Medley, ja tämä on sitten Bit. Nää on näitten bossien nimet. Elemental Successorin kortit tuli Digimon Card Encyclopedian appiin katteltuksi. Oi että, Elemental Successor tuli jo sinne. Mä ihmettelin, minkä takia sinne on päivitetty viime aikoina niitä lappusia, mut kiva, että se on elos. Kiva, että se on elos. Mitäs me laitellaan? Mä pelasin jo tämän bossin silloin Riehassa, niin mielellään ei häntä ensin, koska vaikka hän on lumikenttä, jäätaso, niin muita välille. Mä testasin eilen Medleyn kenttää, koska se oli ainut kenttä, mitä mä en kunnolla muistanut ulkoa. Sitten taas en mä näitä muutenkaan muista, että mistä lähdetään liikenteeseen. Juu, äsken huomasin, kun päätit. Noni. Mä otan tässä välissä. Vettä, niin mä nesteytän kans teidätkin, niin annetaan varaa valita. Nyt me saamme vettä. Lumikenttä sit viimeisen. Ai että, Hash on paha. Cypher-sirkuit. Se on paha. Musta tuntuu, että V-kit on ainut täältä, joka tuntee näiden bossien nimiä, niin sille ei oikeastaan mitään väliä, mistä me lähdetään liikenteeseen. Mennään Hashi eka. Kun sieltä nyt huudettiin Hash, niin mennään Hashi. Many of the city's computer systems are under constant hacking attacks. There is only one circuit capable of such malice. Hash. Our firewalls can keep him from entering our systems, but who knows for how long. Based on the patterns of his attacks, a nearby warehouse is his likely location. But knowing his tricks, he is probably hiding somewhere. Possibly even in the cyberspace. So, go after him and put an end to his hacking attempts. I just don't want him snooping through my files. Ai, tuhmia tiedostoja ei saa mennä katsomaan. Take on this mission. Yes. Very well. Prepare for transfer. Cypher circuit. Hash. Let's go. Approaching target. Cypher circuit. Meikäläisen tämä
Stinger-animaatio on ottanut vaikutteita nimenomaan gravity-sirkuitista, by the way. Ihan vaan tälleen tietoiskun, niin tää mun Stingeri, missä toi Blizzarska tulee huutuun, niin se on ottanut gravity-sirkuitin näistä tästä kenttävalikosta animaatiosta ottanut vaikutteita. Tälleen vaan by the way. Eli gravity-sirkuit on tavallaan referenssattu meikäläisen striimeissä ton Stingerin takia. Jossakin näistä kentistä pystyy käydä pelastamassa siviilejä. Ja sit niitä vastaan saa sit tämmösiä chippejä. Eli siruja, mitä pystyy sit varustamaan. Yritin hypätä yli, jos siellä olisi ollut siviili, mutta ei sit. Tällä kentällä on tosi hyvä kappale mun mielestä. Tai no kaikkihan nämä on tosi hyviä nämä kappaleet, mutta... Tässä vaan miettiä, että... Siellä oli yksi, mä arvasin. Mutta muista, että hash-bossina on aika vaikee. Tai no... Mä en oleta, että mä voitan yhtäkään näistä bosseista ekalla. Joku pelasin tässä sinun pleikka-ohjelmalla dash-nappi R1 oli koko ajan pohjassa. Sitten yksi päivä huomasin, että huonosti ottaa nyt painalluksen siitä. Joo, mä vähän pelkään kans. Kun täällä Xbox One-ohjaimella pelaa semmosia pelejä, missä ne takanappeja täytyy käyttää aika aktiivisesti, niin... Se on vähän semmoinen juttu, että ei oikein... Haluaisi kuluttaa niitä silleen, mutta... Mulla siis tässä se on L2-sessa toi dashi. Ja se on ihan hyvä, koska mä tykkään saada tämän hookshotin R2-sella. Ai niin. Wow. Tunsin olevani nervo. Ainakin hetkellisesti. Heltit täyttää ja sit saa ton, mikä toi supermittarin saa täyttää, jos maksaa vähän rahaa. Mut mä käytän yleensä noit vaan bossei vastaan, että... Oi ihana! Ei! Ei oo hauskaa. No! Oh my god! Miksi se pitää olla siellä? Mä haluan sen! Oh! Se ei tehnyt mitään! Tyhmää! Ei saa kiusaa peli. Mä tein kovaa työtä, että mä saan lyötyä tota. Ei tapahdu mitään. Siinä se nauraa se hakkeri. Oh boy. Ei oo totta. Se laittoi ton portin tonne. Oh niin. Ihanaa.
Ei siihen olisi saanut koskea. Noi. Nyt loppu tämä pelleily. Se ei maksanut muuta kuin pelkästään rahaa. Sentään tämä oli paljon helpompi. Mä toivon, että mä en ole ainut, joka on mennyt tuohon lankaan, koska muuten tuntuu, olo tuntuu pikkaisen hoopolta. Ai. Eipä tietenkään. Jee. Ei! Olo on kuin galaksikani kentässä. Samanlaiset varppaussysteemit. Chatille semmonen kysymys, ootteko Eurobeatin suurkuluttajia? Tuli vaan tästä soundtrackista mieleen, kun tää on pääosin Eurobeatia. Niin tota noin niin... Initial D:n varmaan kaikki tietää, mutta muuten... Aina tulee kyllä vähän väliä, kun kuunneltuu Eurobeatia, mutta... Jos Eurobeatia kuunnellaan, niin se on tätä. Portit. Jos vaihtaa vaan tän yläpuolen kanssa, niin... Onko ihan pakko? Onko ihan pakko mennä tämmöseen, jos ei halua? Oli pakko kokeilla, jos sille olisi päässyt johon. Oh no. Voimat todelliseen testiin! Oh my god. Houkutteleva näköinen. Holy. Mm.
Ei kun tuolla on rikottava seinä. Täällä on siviilejä. Perse! Kun putosin ansaan. Ei, älä kuole. Oh my god. Jee. Voi vitsi, toi näyttää... Tuo näyttää... kivalta reunalta. Hei! Aivan niin. Tottahan totta. Miten helkkarissa mä pääsin tosta? Oli pieni huijaus. Cheat-kone päällä. Myönnän, ettei ole. Pelottavaa. Sinne meni. Varmaan oli pikselistä kiinni, että tois osuu. Jep. Ihan sata varmaan joku pikseli. Ihan sata varmaan joku pikseli. Mure. Mut olikos väkeä tota noin tuolla Kota-Expoilla? Ihan kaikkea. Mä jotkut tutut mä kyllä tiedän, että kävivät Kota-Expoilla, mutta... Oliko chattiläisiä? Kotaessa. Näittekö Antti Pääkköstä ja Jarmo Koskia? No. Ehkä mä en jossain vaiheessa kotaen. Ensi vuonna, jos kotaa järketään uudestaan, niin ehkä mä tuun päiväreissulle. Miksi mä halaan seinää? Korjatkaa mun yksikkö. Tää on paha huone. Mä en oo vaan valmis siihen, että mihin puoleen mä tuun. Ja taas. Menin suoraan vasemmalle. Jos katsoa, mihin tää hahmo menee. Enu, kiitos raidista. Laitetaanpas äkkiä shoutouttia. Enu, kiitoksia raidista. Mitäs siellä puuhattiin tänään? Nobody expects the Enu Inquisition. Se palattiin Fäfää. 14. Oliko hauskaa? Katselin, että teillä oli eilen kollabia tuon Heidin kanssa.
katteli sivussa, että siellä tapahtuu jotain. Nobody expects the Hano Inquisition. Mac Wigglestick, welcome to the stream. Antaas muuten tupla shoutoutit, koska mä tuppaan yleensä antamaan niitä ja sehän kuuluu asiaan. Oli ihan pitkän tauon jälkeen, oli ihan pitkän tauon jälkeen, jännä oli pelata. Yes. Käykää sitten tsekkaamassa Henua. Henu on kans suomalainen YouTuber, vähän niinku meikäläinenkin. Mut pääosin striimaa Inkuus. Tervetuloa. Ai et, TTS toimii. Mutta Halla ei näy missään. TTS on rikki. Hallakaan ei näy, vai näkyykö Halla ja mä olin vaan niin hidas. Tosiaan me pelataan täällä Gravity Circuit, tää on suomalaisten tekemä peli. Tää on tämmönen oululainen pelifirma kuin Domestic Ant Games on osallistunut tekemään tätä, niin tässä on suomalaista kädenjälkeä tässä pelissä. Ollaan parhaillaan pysäyttämässä yhtä hakkeripääkkää at the moment. Mä revin TTS:n kaksin käsiin irti töpselistään. Se ei näytä edes Hallaa siellä TTS:ssä. Pitäis laittaa TTS eläkkeelle. Tää oli tosi reilu. En mä sit tajunnut mennä tänne päin. Vähän taas mietin itteeni. Mitä tuli taas tehty? Vau. Wow. The stage of all the leap of fates. How lovely. Itkin joka kerta tää. Mut se TTS sentään toimii, mutta kun alla pienoinen ei näy sieltä. Ei kun hetkonen. Mun pitäis itse asiassa, nyt kun se mainittiin, oliko minun raidin aika kunnon lunta tupaan sun ääni? Se oli itse asiassa Tapaluga animaatiosarjasta, jossa semmos yhtä lumiukkoa, jota näyttelee Artonia, minne se huutaa lunta tupaan. Se oli Tapalugasta. Tosiaan Tapalugasta on se. Minä itse sanoin siihen vielä perään vielä lunta tupaan kuuluu minun tapoihini. Mä lähetän lumet kaikkien pihalle, kun mä oon ilkeä. Ilkeä äijä. Noin. Nyt mä vielä kerran päivitän ton selaimen, koska se yleensä auttaa. Kun mä vaihdoin ton Halla TTS PNG:n polkua, mä siirsin sen kansiota. Niin johtukohan varmaan siitä? En tiedä. Okei, ihmetteli, kun kuulosti tutulta. Joo, pitäähän se legendaarinen Arto Nieminen ottaa sinne, kun tämähän hänet nyt jotenkin sisällyttää tähän, kun kerran noin nätisti huutaa, että lunta tupaan. Totta kai minä pelastan siviilit ensin, ennen kuin uhraan henkeni olemalla Tartsan. Lunta tupaan. Nyt se toimii. Mä kans toivon, että toi Halla oikeesti kuuluu tuolta ton paukkaavan Eurobeatin läpitte. Kertokaa heti, jos ei mitä täytyy tehdä, jos ei se kuulu.
Niin. Seinä. Siviilien pelastaminen on hauskaa. Au. Tää tulee kamalan kipiäksi tämmöisestä. Teija tuli hirnuus siihen vielä. Oh jee! Oi! Wow. Miks mä sabotoin itteeni? Aina käy näin, kun sabotoi itteänsä. Nyt tulee bossi. Jota mä en tuu voittamaan ekalla, koska hässi oli vaikea ainakin mulle. Ekalla yrittämällä. Ja katsotaan kuinka... Pitääkö huolestua? Onko aihetta paniikkiin? Some intruder you are, Kai. Don't you realize just how much I worked on these traps? I don't have time for your games, Hash. Games? Bah! Your single processor fools don't understand my artistry. Mitkä ovat mahdollisuutemme jäädä eloon? Hyvin pienet sanoisin. Your actions are harming others. I cannot call that art. You underclock scrap! Clouding your sensors with unnecessary details. I believe some calibrations are in order. Da-da-da-da. Oh no. Oh no, emme ehti nyt päätä sinne asti. Au. Mä unohdin, että se teki tommoista patternia. Mut se on vähän itellä semmonen ongelma, että mä en halua syöksyä niinku täysillä näitä päätyyn, kun se on ollut mun ongelma tässä gravitasilla, koska mä oon ite offlines pelannut tätä, niin... Mä menen turhaan aggressiivisesti päin. Tää on kuitenkin lähitaisteluhahmo tää loppupeleistä meidän päähenkilö, niin... Ainoa niinku projektiilityökalu on just tää... Tämä ketju. Oh no.
löi väärän suuntaan. Tokalla. Incomprehensible. My calculations said I was sure to win. Guess the contingency plan will come in handy. Soon. Very soon. Helppoa ja kivoa. Jos nää bossit menee tokalla, niin mä oon tyytyväinen. Tämä oli paras hashi ikinä. Tämä oli mun toka kerta, kun mä oon haastanut koskaan hashin, niin se meni paljon paremmin kuin ekalla. Ekaa kuoltiin liian monta kertaa. This is Kai, returning to base. This is Fox, returning to base. Yksi jäi välistä. Tähän melkein kerättiin kaikki. Transmission received. Secure the circuit in the vault. Yes, sir. Good work out there. The city's computer systems are back online. And even better yet, my personal files are safe. Let me know when you're ready to tackle the next mission. Tosiaan kaikki nämä vihut laitetaan tänne Olviin. Huh? Halt! Who goes there? Oh, beg my pardon, sir. Took me a moment to recognize you. It's been a while since I have seen you in person. I'm under direct orders from Colonel to stop anyone who might try to touch the circuit stored here. But I think I can make an exception for you, right? Now, if you don't mind, I'll sleep. Oh, beg my pardon, sir. I'm on guard duty here. Can't really afford to talk at the moment. Yeah, yep. Velvollisuus ensin. Oh, great to see you in good shape, Master Kai, sir. Master? Oh, what luck. I've always been itching to see you in action. I've heard some stories, but I'm sure they don't compare to the real thing. So, I have decided to become your chronicler, Master Kai. My chronicler? Yes, I will diligently follow your progress and see how many great challenges I can cross off my list. Wait, challenges? What list are you talking about? Oh, nothing special, really. I may have made a few rumors about you and, you know, I'm just trying to prove that you are the real deal. Here, let me show you the list of challenges for you. Tää on tämmösiä haasteita, mitä me voidaan täällä suorittaa. Ja niitä on nyt 53 kappaletta. Ja mitä tulee niitä lisää, mutta tällä hetkellä 53. Täällä on artisti. Oh, how did you do? How do you do, Gravity Circuit? Aren't you in an awful shape? Blemishes all over your paint. Your circuits are all the same, getting into silly fights with one another. What a sorry waste of perfectly fine paint. And who might you be, miss? Simple Prim will do, thank you. I'm a painter bot, trying my best to give these drab places some color. Oh, that's what I would like to do anyway. I was out painting near the power plant before the virus army showed up. While I'm no stranger to putting weird subjects on canvases, I'd prefer to keep my oils within my body rather than use them as paint. Had to leave my latest work behind and slowly make my way back here to safety. What a sorry state of affairs, but
What was I painting? Surely you wonder? I guess. With all the arcing electricity and all the generators buzzing around me, inspiration struck, and I just knew what to paint. A high voltage warning sign, of course. Picked one heck of a time to paint it, seeing that power circuit showed up. Then again, I suppose that painting works as a warning. The power circuit did always want to be left alone after all. Right. That's unfortunate, isn't it? Oh, you have got that right. If you clear the area, maybe I can go back and retrieve my work. Right. But never mind that. While we are here, perhaps you'd fancy a new coat of paint. Can't imagine you going completely scratch-free through all that hero business. While that red suits you, trying different looks wouldn't hurt. Not only that, striking colors also have the wonderful power to inspire new abilities. But of course, there's a catch. Alright, and what might that be? Oh, I'm desperately in need of some new ideas. Painting nothing but warning signs and hallways for all these years. It doesn't do wonders to one's creativity. So perhaps if you could find me some palette chips, that'd be wonderful. They are tucked away all over the city in places I can't reach. But surely someone with abilities like yours can seek them out. Alright, I'll see what I can do. Wonderful. Don't make me wait too long, Gravity Circuit. Eli me pystytään ilmeisesti hakemaan jotain. Mä itse asiassa tiedän mikä konsepti tässä on, mutta voidaan siis hakea jotain väriä meidän asusteelle. Uskoakseni? Mä en oo ihan varma. En ole aivan varma. Täällä on nämä meidän medical bay. Robotit, jos mä lyön tätä, niin nää suuttuu. Hey, that chamber is fragile! We can't help those in need if you break it! Oh, back on your feet, Gravity Circuit. I heard you'll be sent to fight the other circuits, so I would like to make a little request. Luntatupad! Luntatupad! A little request was filled! Bab, welcome. Thank you so much for the raid. I'm here, monkey business. I'm here, the monkey business. First there was Henu Inquisition and now there's some monkey business. Welcome, Bab. How was your stream? How you've been doing this whole summer? Let me do the double shoutouts because Bab is a hell of a good guy. Recommending them wholeheartedly. You were playing Dread Delusion. I have not heard about that. Feel free to enlighten me about the game because I do not know all of them video games that there is to offer. But hello everyone, my name is Blizzarska and I'm currently playing Gravity Circuit, made by some Finnish people actually. Tervetuloa. There's been Finnish people behind the scenes on making this game, so I've had the fanciest of times voice acting these characters and actually play two stages while I've been at it. Hey, sorry, got to raid and run. Gotta eat before I need to sleep early stream. Went good, hope your stream goes well too. It's okay, Bab. It's okay. Go eat and get some sleep because you need to sleep. You need to wake up early, so thanks for dropping by. That was very well behaved today, only minor crimes. What crimes? Wait a minute. Did you commit a crime, Bab? Just a little bit of roofie magic. Okay, so that is not considered as a crime. Oh, I see, I see. There's still a fair few bots out there and all in need for a rescue. Should you come across any of them, send them over to this ragtag base we have here. My assistant and I should be able to take care of them even with our lacking equipment. I'll bring them back, don't worry. Welcome, welcome. Want to take a look at our stock?
Katsotaas mitä täällä on. Tää on tärkeä. Mulla ei oo tarpeeks rescue tokenei. Mitä? Tarvitsee yhden vielä, niin sit voi ostaa. Mun täytyy saada toi air jumper, koska mä haluun tuplahypyn. Se auttaa elämän kanssa. Light alloy. Ah, fallen speed ei pystyy tiputtamaan täällä, okei. Okay. Dodge slider. Mä otan air jumper ja dodge sliderin sit heti, kun tilaisuus tulee, mutta... Tässä mä voisin ottaa tän nyt, koska... Mä otan sen air jumperin sit tän jälkeen. Thank you for your patronage. Is there anything else you might be interested in? Maybe laters. Just maybe laters. And then we can get the air jumper over here. Then we are pretty well equipped. But we would like some burst techniques and we're gonna get them from Niga. Oh, you've been busy. I heard you confronted the Cypher Circuit. Hash always was a calculative one, constantly scheming something. Unfortunately, his elaborate plans weren't exactly productive. Instead, they were just dangerous obstacle courses for others to tackle. And when someone cleared them, he'd throw a big fuss about it. It was like his main drive was to avoid getting outsmarted. A shame, really. He could have used his intelligence better. Oh, I think that's enough reminiscing about the past. Care to take a look at my wares? I will take Rising Upper. Hologram track. Leave a hologram behind that will detonate after a short period of on contact. Okay. But I'm gonna take a Rising Upper. What else were there? Much obliged. Should be able to afford a part or two for myself with this. Then there is the... I'm gonna take the Heavenly Pile Drive as well. And I don't think I need Clone Array or Hologram Trap. And let's put them upwards with the Rising Upper and Flying Strike with the Heavenly Pile Drive. There should... I was looking for the save button, but I guess this game saves manually. I hope so. Let's go again! I think that we can do one more stage, or even two if I'm not stuck with the voice acting. Salutations, Kai. Here are the available missions. Mitä sitten laitella? Nyt saa chatti päättää. Koska näillä ei ole mitään heikkouksia, mä vaan hakkaan nää samoilla omiin käsin. Niin sillä ei ole väliä, ketä me hakataan, koska mun mielestä yksi vaikeimmista on poisalta. Nää muut ei ole niin hankalia mun mielestä. Trace? Vai Trace? Mennään vaikka Trace. Elikkä Trace on tässä. Junkyard, investigate activity. Our radars have picked up some unusual activity at a nearby junkyard. As far as we can tell, something is reanimating Vario's junk there. This suggests the presence of Trace, one of the rebel circuits. If left unchecked, Vario's army might soon get some spooky reinforcements. So, go out there and stop those junk bots. Make sure you don't leave any behind because, well, I don't like the idea of such spooky things roaming about. Take on this mission? Yes. Very well. Prepare for transfer. This is actually one of the coolest bosses in my opinion. Approaching target. Patch circuit.
one of the coolest guys. And the stage music is very much poggers also. So basically this guy likes to wake up these bots from dead, so making zombie robots out of scrap. This is all about what Trace does. Gravity Circuitin demossa oli mahdollista pelata Reitä ja Cablea vastaan ainoastaan. Pysy nyt heti katsomaan, että missä noit siviilejä mahtais olla. Arska ja Halla Fan Club, Latte, tervetuloa streamiin! Itse tuli yllätyksi, että Trace oli naispuolinen, taisin skipata kohde, jossa tuo oli mainit. Onks Trace nainen? Mä luulen, että Medley on. Mä luulen, että Medley oli ainut naikkone. Mut se on siistiä tietää. Ei siinä mitään. Trace on siisti bossi. Tosi kun Mega Man -pelissä täällä on sitä naisedustusta. Wii! Minä melkein kuolin. Ei, nyt on oikeesti kuoltu. Tähän se tuplahyppy oltais tarvittu. I'm steaming! Ärsyttää! Mitenkäs Laten viikonloppu on mennyt? Tälleen vaan by the way. Ei, mä koitin kusettaa käyttämällä Flying Strikea, mutta ei se toimi. Ei saa kusettaa. Se, miten tosta mennään, niin totta kai sitten kuollaan ja... Ai ai ai. Ei siinä. Tämä on hieno kenttä ja hieno peli. Meidän pitää antaa kaikki anteeksi. No! Tällä me saatiin lisää helppiä. Tää kuuluu viikonloppuun. Kävin perjantaina Tukholmassa ja saan melkein lämpöhalvauksen. Voi ei! Et kai. No toivottavasti sä selvisit siitä. Selvisit kyllä, koska olet täällä, mutta... Kuinka Arska on viikonloppu? Arska on tehnyt raparperi piirakkaa ja koettanut tehdä asioita.
mitä ne asiat on. No, sanotaan vaikka niin, että kävin pyöräilemässä ekaa kertaa pitkästä aikaa. Mä olin niin rapakuntoinen, koska mä oon mun opiskelija. Tämän vuoden puolen oli hirveästi tuo ligikuntaa ehtinyt harrastamaan opeopintojen takia, niin tuota. Saadaan vähän tämä rapakuntoinen arskakin liikkumaan jossain vaiheessa, niin ei tarvita niin jäykkää. Takakirje. Onneksi on paljon vettä, niin selvisi. Hyvin tehty. Sitten tuleekin mieleen, ihmiset, nyt sitä vettä. Hydrate, please. Koska kesä on edelleen kuuma. Nyt me saamme vettä. Kuumuus ei tästä vaihdu, vaikka huomenna on heinäkuu. Siis kesäkuu vaan katoo silmissä. Mä vietin puolet siitä Japanissa, niin... Voiko mua syyttää? Mä olin puolet kuusta Japanissa. Ja nyt tuleekin jo heinäkuu. Älä lopu kesä. Älä vielä lopu. Vasta me pääsemme alkuun. Hetkinen, melkein kuin Megamies Mysteerikanu Terkostrymyyn. Melkein kuin Megamies, mutta tässä on sentään suomalaista tekijätiimiä mukana. Mikä tekee tästä vielä siistimpää. Mun pitää siis jakaa yksi tosi hauska juttu, nimittäin. Mä olin noiden opeopintojen aikana kuuntelemassa yhtä luentoa. Ja mun kollega tuli katsomassa jotain webinaaria. Ja sillä webinaarin yhdellä pitäjällä oli Gravity Circuit-paita. Nyt puhutaan jostain yli 40-50-vuotiaasta naikkosesta. Se on 40-50-vuotiaan nais-webinaaripitäjä piti Gravity Circuit-paitaa päällänsä. Ja mä olin vaan sille opiskelijakavereen vaan silleen, että ei oo totta. Sitten mä räjähdin semmoseen hypeen, että huhhuh. Ihme, ettei muut kollegat kattonut. Mitä ihmet se arska siellä takarivis oikein. Kiljuu. Sitä, että webinaari pitää oli Gravity Circuit-paita päällä, siis voiko siistimpää olla? Au. Mene eteenpäin. Ui. Anna minun turvani. Pikku paskia siellä vastaan. Nyt on kyllä täällä päin viileämpää kuin teille. Joo, siis tänään on viileämpää. Tuolla on nyt itse asiassa ihan pilvistä ja sataakin itse asiassa. Sen Zelda-streamin jälkeen muuten alkoi muuten ukkoset täällä, että hyvä, että lopetin jo sitten ennen 12, koska siis täällä rupesi kaatamaan sataa vettä perjantai-illalla. Rupesi ukkostamaan vielä kaiken lisäksi, niin... Rupesi ukkostaa, niin mä oon helkkaristiin. Se oli taktinen. En todellakaan unohtanut kelata ylös. Ei. En suostu tunnustamaan. What am I fighting for? Sitä, että siviilit pelastetaan. Nyt kun tuolla on noin Steamin kesäalennukset, niin mä voin lämpimästi suositella tätä peliä kaikille, eikös juu? Kaikki ostaa. Tää suomalaisten tekemä. Oulu mainittu. Tiesittekös muuten, että suuri osa Arska-fanikunnasta on kotoisin Oulusta? Jos jonain päivänä Blizzarska-miitti pitäisi perustaa, se pitäisi viedä Ouluun. Koska mun kaikki fanit on Oulusta. Rakkautta kaikille oululaisille. Ja koululaisille. Okei. Okay. Nyt haluan varmistua siitä, että mulla on... Se esinä. Joo. On.
Ow! Jostin olestettu noita perin. Ei vitsi noita! Mä just tässä edellispäivänä täyttelin tota mun wishlistaa Steamin jo. Täytty ihan muuten helkkaristi peleistä mulle. Oh my god. Niin tota, mä unohdin laittaa noidan sinne. Paljon noita on. Tää vaikuttaa mun ostopäätöksen, mutta mähän sitä hirveesti sitä, mitä rahoja saa kesällä, niin mun pitää olla vähän maltillisempi. Mutta sitten toisaalta minulla on opintolainatili, johon minä voin tuhlata kaikki minun merkevä toi 8 euroa. Ai saake. No, se on sitten diili. Mun pitää mennä hakemaan noita, ja sit mun pitää ottaa tabletoppisimulaattori. Mut kun sinne jää niin monta hyvää peliä sinne listalleen. Mun pitää odottaa syysaleita. Silloin mulla olisi viimeistään rahnaakin. Apua! Voi kuulkaa ihmiset. Hankala elämä. Mulla olisi nyt noita kalikkipelit, jos mä saisin päättää, jos mä olisin röissä, mutta kun mä en oo röissä, mä oon lomailemassa. Mä olen tämmönen vikainen lomailija. Mut mun henkisyys tarvitsi tätä lomaa tänä vuonna. Olen ansainnut lomaa. Ja siksi mä voin tehdä tätä. Striimaamista, mistä minä tykkään oikein kovasti. Mä olen löytää täältä kaiken maailman rakoja tuolta seinästä, kun mä haluan löytää nää kaikki siviilit täältä. Siviilit talteen. Ai saakeli. Ai niinku tää on tää. Välibossi. Moule. Mä oon mennyttä ihmistä. 8 euron noita, ai että. Se on hyvä, kun pelaa ilmaisipelejä, ei mene rahaa. Tää, pitäis vaan pelata Genshin Impactin johon kanssa tarjelee, mut sit menee maku kaikesta. No ihmiset rakkaat, kun siinä menee maku semmosesta toiminnasta, jos pelaa pelkkiä hajoveisun pelejä, nimimerkillä pelaan jo niitä. Mä pelaan jo niitä pelejä. Ei tullu ees muuten hiki tossa bossissa. Tilanne oli täysin hallinnassa. Ei puhettakaan. Mä
Siirit pelastetaan. Peli on ihan liian nopee. Minun makuuni. Au. Mulla on vähän liikaa vauhtia. Minä tunnen kuinka vauhti Clone Hero on pelannut useamman vuoden ja kyseessä on ilmainen peli, jos alkaa pelata pelattavaa loppuun netistä, niin löytää lisäsisältöä ilman. Damn. Pystyykö Clone Hero lisäsisältöä? Mä tiedän, että mä itse on pelannut Clone Heroa, mutta... Majava! Moro, jo 15 kk takana. 15 kuukautta. Majava, kiitoksia oikein paljon tilauksen uusimisesta. Tervetuloa streamiin. 15 kuukautta on kuulkaa kiitettävä putki. Arvostan. Tehdäänkäs Majavalle kuuai! Kuuai. Kuuluu, olin sanomassa. Tilanne näyttää jokseenkin vakavalta. No bot left behind. Mä olen tämän saavutuksen mukaan kerännyt kaikki siviilit tästä kentästä. Hyvä minä. Se tarkoittaa, että mä saan tuplahypyn. Ja muitakin herkkuja. Oh jee. Bossin luoksi. Mitä bossi sanoo? Se sanoo vaikka mitä, jos sen haluaa, että se sanoo. Minne mä oon kadottanut mun tärkeät? Voi ei. Jotain on hävinnyt. Jotain puuttuu. Chatti. Jotain puuttuu. Nyt se löytyy. Ei puutu enää. Löysin uskollinen pyyhkeeni, koska minä hikoilen kuin sika. Hyökki. Menin tossa 2:30 maissa päikkärillä ja olin laittanut herätyksen kyllä päälle, mutta enpä oo kuullut sitten heräsi about varttisit. Tää pitkä päivä unet. Toivottavasti se ei kostaudu mitenkään, ettei huomenna oo mitään tärkeää. Se olisi ikävää. Clone Hero uuteen versioon oli lisätty tuki myöskin Guitar Hero Rock Band -rummuille. Damn! Tässä on kaikki rumpusetti. Mä olen nimimerkillä, mä olen ala-asteella harrastanut sen verran rumpalointia, että mä hajotin kerran alakoulun sähkörummut. Mä olin niin hyvä rummuissa. Tämmönen backstory. En oo ylpeä siitä, mutta mä tykkäsin paukuttaa rumpuja. Well, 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 if it isn't the hero. I don't suppose you could stop with all the commotion. I'm trying to work here. You can't have your junk bots roaming out the city, Trace. Junk bots, you say? You never were a very considerate one, were you? Even without them, you would just try to make me down all the same, isn't that right? So, perhaps I shall persuade you to reconsider. Huomenna pitäisi olla pitää. Se on hyvä. Ai ja sieltä lähti ruiskut. Ensimmäinen piikki tappaa. Älkää käyttäkö neuloja. Oh no.
Oh no. Moi! Flashy finish. Ekalla. And here I was just trying to raise my own army. Only so much some loose crap can do in the end. Good luck out there, on your own. Yippee! Kerrankin bossit kuolee ykkösellä, ja mä sain D-padin palkinnoksi. Mission complete. This is Kai, returning to base. This is Fox, returning to base. Ei palkintoja. Mä olen huono. En saanut palkintoja mitään, koska minä olen huono. En mä sanonut, että mä oon hyvä tässä pelissä. Ja kaikki kerätään Pokemon. Good work out there. That should put a stop to those ghastly bots. Not that I was scared of them or anything, of course. Let me know when you're ready to tackle on the next mission. No en hetkeen, koska mun pitää tehdä ostokset. Ja sitten mun pitää pitää breikki, pakollinen sellainen. Ah, you have been busy. I heard you confronted the patch circuit. Trace always was an inventive one, tinkering away with her creations. Se oli her. Oikein sanottu. She had grand ambitions with her constructs, always pushing forward. However, this obsession often interfered with her duties. Every so often she was supposed to provide aid to those who needed it. But she was too busy to give them any attention. This is why Guardian Corps HQ got its own medbay eventually. Oh, I think that's enough reminiscing about the past. Care to take a look at my wares? Kyllä, mä otan täältä Magma barrier, create a shield around yourself that will absorb an attack and create a shockwave. En mä välttämättä täältä nyt haluu mitään, mutta täältä mä haluan. Poitsulta. Air Jumperin. Koska tuplahyppy on aina kiva. Sitten Speed Dasher. Chain Dasheri. Plus Burst Energy in place of health upon taking non-hazard damage last longer. Aha! Täskö kans kiva? Nyt ei oo varaa. Ihan kaikkea. Neljällä toukkeella sais jotain. Reduce health loss from incoming non-hazard damage. Safety first. Tätä on tämmönen. Mä loput myöhemmin. Sitten Air Jumper. Sitten. Joo. Tää näyttää ihan hyvältä. Tää loadoutti. Katsotaan sit jos tarvitaan myöhemmin lisää. Mut joo. Mä pidän nopeen pienen hengähdystauon ja mä tuun sit jatkamaan lisää gravity-sirkuit. Saatiin nyt kaksi bossia ainakin alas, koitetaan pistää vähän vauhtia sitten muitten kanssa. Tässä ei tuu näitä katsiineja sitten ainakaan niin hirveesti sitten enää mun tietääkseni. Mutta kyllä meillä on dupattavaa sen, eikä se duppaus nyt pitää haittaa, mutta me pitää päästä hakkaan näitä bossoja. Jos me saadaan kaikki kahdeksan kyllä saadaan hakattua tänään, mutta sitten noista viimeisistä kentistä mä en sit osaa sanoa yhtä mitään. Mutta näytän teille kuuntelee musiikkia hetken aikaa, niin käykää syöminkiä ja juominkiä hakemassa venytelkää, jalotelkaa ja sitä rataa. Palataan kohta
takaisin gravity-sirkuitin pari, joten näemme pian taas.